Remo täällä ja tämä on jälleen yksi kokoelmakatsaus. Niitä ei kuitenkaan montaa enää nähdä. Ihan siellä loppupäässä ollaan menossa. Nyt ollaan menty. 5/6. Tämä on kokoelmakatsaus 24/30 New York Rangersin osalta. Siis katselemme täällä tänään tämän kokoelman sisältöä ja sen jälkeen avaamme 10 kultapakettia, jotka siihen kuuluvat. Tämä oli Puntilla lainama kokoelma. Tuli magneetin kautta. Elikkäs. 86 Stepan lähtee tästä heti pelipaikkan mukaan. Tämä on reilut 10 tonnia tällä hetkellä. Sen jälkeen vasemmassa laidassa on oma huippunsa, Chris Kreider. Reilut 20 tonnia. Vasemmassa laidassa on kyllä kiva. Pelipaikat ja sitten kokonaisjärjestys. Hypätään oikeaan laitaan, niin Rick Nash on ihan ylivoimainen täällä, 60 tonnia myöskin. Ja sitten kun lasketaan tänne, niin huomataan, että Brian Gibbons on NHL-kokoelmista huono lämärivoimaisin henkilö, lämärivoimalla 75, mutta se on sama juttu kuin että ne hyppää 10 pykälällä, kun ne koodailee näitä pelaajia sen peliin, eli se piti olla 85, niin kuin Kleinilla, täällä oikeampakin osalla on 87 lämärin tarkkuus, vaikka se piti olla 77. Näitä esimerkkejä löytyy ihan liikaa. Vasemman pakiltontilla oli vielä kaksi peräti hyvää äijää. Yandle näkee hinta tuolla. Ja McDonough sitten oikein kokonaisuus 2 pykälää parempi. Aika kovakin itse asiassa tuossa 40 tonnia. Ja vielä maalivahdin osalta täällä oli Lunkalla, oli Henkka Lunkalla oli boosteja, mutta silti 170 tonnia. Ihan semmonen jees, mutta kun maalivahti, mutta se on niin hyvä maalivahti kokonaisuudeltaan, niin siksi hän tuo maksaakin. Paitoja. Vaikka Rangersin historia onkin aika pitkä, niin täältä semmosia varsinaisesti vanhoja paitoja aika vähän. 70-luvulta nää, kaksi, mitä täällä on. Mut sit ne on kompensoinut sitä näillä retropaidoilla. Stadion paita tossa, sitten tämä, ja sitten tietysti tämä. Talviklassikko paita sitten vielä erikseen, sit on tää vaihtoehtoinen. Jaahas. Elikkäs. Tosta näkyy kokoelma yhteishinta 317 tonnia, eli no, reilut 300 tonnia vielä tuolla ajan hetkellä, mikä näkyy oikeassa yläkulmassa. Kokoelman rareen korttien keskiarvo oli aika kova, 85,9, eli melkein 86, aika järkyttävää kylläkin. Ja sit kun täällä on vielä niinku, vaikka täällä on niinku sekä nopeita äijä, mut biistejä, ei kyllä yhtään ihmettele, että miksi tää on niin hyvä kokoelma. Kattokaa nyt, Heissi on biisti, Stollil on hyvät aloitukset, Moorilla on hyvät aloitukset, Kreider on nopee, Zuccarello on nopee, Etemi on nopee, Nash on biisti, Fasti on nopee, no ei se on 87 nopeus. Nopeita pakkeja ainakin, no nää kaksi. Summers on nopee pakki, muuten huono, sit Kikkadino se nyt on vaan semmonen tiili siellä, mutta takaisin tohon, siellä oli toi hintalaatusuhde oli vielä päälle, se oli semmottia, kun tästä sai 10 pakettia, niin se on 31,7 silloin. No, onhan noita parempiakin nähty, sanotaanpa näin. Ei tästä se enempää, tuolla on venailemassa 10 pakettia. Eipäs anneta niitä odottaa enempää. Ollaan palattu 10 paketin kerhoon tässä videossa. Pienen Detroitin 9 paketin lopsahduksen jälkeen. Nyt kyllä Rangers. Nyt on tullut viime aikoina siis semmosia pelkkiä perhana maalivahteja, että nyt kyllä lähtee täältä Rangersista tulemaan jotain hyödyllistä kenttäpelaajaa. Mikäs siellä on? Wojcik ja Frolik. Edmontonin logo. Huhuhuhu, hyvin lähti käyntiin. No ei kyllä varmana lähten. Nyt tästä toinen heti perään, näytä mulle arvontakone, että ihmeitä voi sattua tässäkin karussa maailmassa. Ja se ei näyttänyt sitä, vaan näytti mulle huttiin jälkikäteen päivitetyn Ryan Stantonin. Uusi pelaaja kai kummiskin siinä. 2-2-2 kyllä heitetään menemään. Tuosta noin yksi sopimus vielä päälle. Ja huomaatteko sitä Illuminatin taas? Niinpä! En edes mainitse, jos sitten muistitte äsken edellisen paketin kenties. Ei tässä ole mitään logiikkaa. Hyvä hakukone, joo. Näin sarkastisesti sanottuna. Kolmas
paketti. Ei vaan tule sitä pelaajaa, mitä minä ehkä välttämättä saattaisin kenties haluta. Laaseri ja Jelinas, Lazar, he, Fontaine. Nyt menee kyllä vähän överiksi. Mä alan tulla itekin vähän hieman hulluksi näitten pakettien tason kanssa. Kolme kivaa valmentajaa sen rivissä keskenään. Ketäs näistä mahtaisi ottaa? Minäpä sanon, että en ota ketään noista tai teistä. Eihän tässä mitään, me vaan availlaan näitä paketteja. Tunteellinen kokemushan tämä on, kerta kaikkiaan. Niin kuin ei vaan. Kun ei vaan millään. Smeed. Siitä niin. Calgaryn pelaaja Edmonton logo. Nyt hoetaan, käytetään paketin avaustermejä, kun pikamyyn nämä äijät tästä. Tuota noin niin. Nyt tämän paketin avauksessa pitää huutaa Alberta. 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 Hemski. Tämä joku noin. Miten Hemski liittyy Albertta? Mä muistan, että se teki tasoitusmaali siinä pelissä, missä Patrick Stefan veti ohi maalia. Se oli just Dallas ja vastaa Edmontonia. Hemski pelasi Edmontonissa. No niin, nyt haetaan näitä yhteyksiä täältä seuraavaan pakettiin. Sitä varten niin siinä huudetaan Stefan. Karl Klingberg 85 pakki. Joko kokoelmassa. Dallasin vaihto. Dallas. Haetaan virkkeitä täällä meille. Dallasin pelaaja, Dallasin vaihto. Kuka vaihto Dallasiin? Ottavan logo. Montrealin paita. Mä en ota paitoja, mä lasken ton. Spezza, tietysti. Spezza. Joku Girardi. Johanssonika ei ollut. Oho, sentään. Eikä ollut tätä... No nyt kyllä. Eikä ollut tätäkään Washingtonin paitaa. Käsittämätöntä. Okei, nyt kyllä tää toimii. Tää juttu toimii. Okei, varakapteeni, se joka oli tossa noin. Kuka vaihdettiin? Pavelski aloitti kauden alussa Sanosen kapteenina. Se pitää muistaa sieltä. Elikkä seuraavaksi Pavelski-paketista, kyllä. Rome, Peter de Boer, päävalmentaja. Ehkä toi reitti vaan ei ollut tarkoitettu viemään sitä päätyyn saakka. Aloitetaanko uusi ketju vaikka tämän paketin jälkeen? Zuccarello, pikamyynti, Despres, en tiiä oikein. No, tosta toi Detroitin paita kumminkin. Ja toi. Okei, mitä tää otetaan? Detroit-sopimus. Pitkä sopimus Detroitin. Kesän hankinta. Mike Green Detroitilla oli. Okei. Selvä. Hän on vihreä. Vihreä? Joten toiseksi viimeinen paketti. Ole vihreä. Panarin, sinä olet Sikakon punainen. Ei näin. Olisi voinut tulla jotain vihreätä, niin kuin joku Benni tai Seikin jostain Dallasista. Ja se oli niin kuin joo. Miten tää maksaa 2 000? Sitten... Okei. Ja näin. Kaikki paineet. Tää tuli tää paita ihan just äsken. Hei. Nyt. Toi tosta taas. Ja kaikki paineet nyt ladataan jälleen vikan paketin harteille. Edelliset kokoelmista sentään tuli hyviä maalivahteja. Tästä ei tullu mitään. Miten tää aina menee tähän? Tässä on niinku joku Klingberg on paras. Tähän mennessä. Siis ei näin. Siis miksi? Mä en voi uskoa, että mä alennun tähän, mutta mä sanon ne legendaariset sanat nyt, jotka kaikki muut NRin, ainakin noin jenkkiläiset, niin pakettien avaajat kaikissa videoissa ja striimeissä on sanonut sen varmaan satoja kertoja. Elikkä nyt se tulee. Pray for Rammer. Pitäisikö alkaa tähän heti alkuun?
alkaa vähän tästä niin kuin silleen, että näkemiin tältä erää. Ja kiitos kun tulitte tähän videoon tuhlaamaan aikaa näkemään, että kun ei näistä vaan tule mitään. Ei näistä vaan yksinkertaisesti. Redmond, Abdelkader, sopimus, hinnat laskenut sopimuksella. Ehkä se on vaan yksittäinen. Ehkä se on vaan tunnetta siitä, että pomppii. Mulla on kyllä nyt tunnetta, pientä lievää semmoista, että tiedätte mitä tunnetta, jotenka menen lievittelemään sitä jonnekin ihan muualle kuin tähän videoon. Tai siis, no kyllä te tiedätte. Tai ette tiedä. Joo, entäs jos se oli vaan siinä. Mutta kiitos kun saatoitte katsoa tämän videon. Sitä kyllä arvostan. Näitä paketteja en arvosta, mutta katsoja arvostan aina. Moi moi.